Mun mielestä niin kuin millä tavalla maailma on muuttunut viimeisen 10-15 vuoden aikana, niin se on muuttunut niin, että näistä palautejärjestelmistä, suorista ja epäsuorista, jotka liittää sitten ihmisen, yrittäjän, johtajan tähän ympäröivään maailmaan, niistä on tullut globaaleja, jolloin sitten se tarkoittaa, että innovaatiolla on aika ja paikka globaalissa maisemassa, ja sitten ennakoinnin taholla se tarkoittaa sitä, että riippuen siitä, että millaista työtä itse tekee, millä alalla on, niin mun mielestä olisi erittäin tärkeää, että johtaisi sitä niin kuin omaa päivittäistä oppimista, omia päivittäisiä tietovirtoja, jonka kanssa on tekemisissä, koska se antaa sitten pohjan sille, että millä tavalla sitten myös se käytännön tekeminen muuttuu. Ja vielä jos ajattelee teknologisesti, että kun meillä on ollut tällainen lähestymistapa ACE, eli ollaan puhuttu niin kuin yritystason Enterprise Information System, nyt voitaisiin puhua PIMSeistä, eli Personal Information Management, joka olisi sitten tällainen niin kuin jokapäiväiseen toimintaan ja elämiseen, niin sitä tukeva tapa. Meillä on aika sellainen traditionaalinen tapa suhtautua innovaatioihin, eikä se tarkoittaa sitä, että jossain jos nähdään joku hyvä idea, niin siitähän pitää rakentaa virallinen ohjelma ja sitten pitää tehdä haku ja sitten parhaat projektit rahoittaa. Ja mun mielestä tällainen tapa pitää meidät tehokkaasti pois siitä innovaatiosta. Parempi tapa on niin kuin siihen suuntaan, mitä itse ehdottit, eli puhutaan siitä, että meillä olisi vähän rikkaampi T&K-portfolio, jossa olisi enemmän tilaa sitten kokeiluille ja radikaaleille kokeiluille ja myös sitten enemmän aikajänteitä mukana, ettei ole ainoastaan sitä, joka tähtää sitten välittämään tai nopeaa hyötyä, vaan ole sitä, joka on sitten niin kuin tarkastelee muutosta ja meidän menestystä, selviytymistä pidemmilläkin aikajänteillä. Mun mielestä kannattaa googlata Google Management Principles, josta tulee sitten aika hyviä ja radikaaleja uusia ideoita siitä, millä tavalla yrityksen kulttuuri rakennetaan ja verrata sitten niitä periaatteita omaan yritykseen tai jonkun toisen yrityksen periaatteisiin. Kyllä se on enemmän sitä, että lähdetään yksilön kautta ja yksilön innon kautta ja innostumisen kautta ja tähdätään siihen, että nämä yksilöt menestyy ja siitä nousee sitten myös kaiken näköistä hyvää, mitä ei pystytä suunnittelemaan yritykselle.